está, que hasta el torre. Olikohan se Last Day of Earth Survival? Tässä on noit saatana zombeja. No vittu ammu. On vittu runkka. Tulee, tulee. Runkkari zombeja. Tää on ihan perseestä tää puhuja. Vittu tuntuu, että tää lakaa tää koko peliikin. Joo, en oo kauheesti vittu ens mennä hutiin. En oo kauheesti tätä pelailu. Pitää niinku syödä koko ajan vittu niinku todella vähän niinku laitaa niinku tota ne noita eläimiä mitä syödä tai jotain. Siellä ei oo mitään. Pitäis lähteä etsiä puutakin jostain. Meidän haiseko haisu näitä näköjään. Ai niin, tänään tulee Suomen pelikin, olikaa se mitä mä katsoin teksti TV:stä tai joku. Mä katsoin tässä samalla tota Venäjä-turnausta, niin tällä hetkellä tuossa menee kakkosella Ruotsi vastaa Tsekki. Tämän jälkeen tulee joku lyhyt juttu ja sitten tulee vielä sit tulee Suomi-Venäjä muistaakseni, mikä se oli 15.38. Kannattaa katsoa. Näköjään minulla on oikein kerännyt noita turnauksia katsella. Ollut vähän muuta tekemistä. Ollut koiran kanssa. Mitä ei juosta tonne kattoo, mitä tuolla. Tää on ihan hyvä tämmönen pikkainen kännykkäpeli. Tää vie, tääkin syö virtaa ihan jonkun verran niinku puhelimesta. Pitää melkein piuha päässä olla puhelin koko ajan. Ja sitten jos pitää varana toisia pelaajia. Ihan älyttömästi. Puutahan me tarvitsinkin ja sitä me tässä on etsimässä. Tuntuu, että koko peli taas lakaa. Elä sanot, siellä on pelaajia nyt oikein. Noin on siellä jossain on pelaajia. No just. Tää on ihan hyvä kantaa. Jos tykkää tämmöstä, niin kannattaa ladata. Tää on ihan... Vaikuttaa ihan hyvältä peliltä. Oikein mee mikään kauhean mikä zombi-intoilija olekaan, mut... Sitten kannattaa varannua toisia pelaajia, niin tulee ihan yllättäen, saattaa tulla kiinni. Voi vittu, mie vittu vihaa tota. No vittu, ammu nyt sitä. Vittu, ihme runkkari, kun sä ammut. Emme niinku pärjää yhtään taas. Kaikki tuntuu, kaikki on ihan hajalla ja... Ei niinku... Pitäis mennä semmoiseen paikkaan, missä jos kauheessa näitä zombeja. Pitäis olla parempi asekin. Ei tullu polo oikein tapaa ketään.
tämmönen tää on niinku, tohan tää on muistaakseni. Täällä on jotain ihme bunkkereita tos tuo. Tommonen, tämä näin tässä näin. Bunkker Bravo, sinne pitää olla joku keycardia. Mitäs tässä nyt onkaan? Tuot tulee jotain hordeja, 23 tuntia aikaa kun ne hyökkää mun beissiin. Tämmöstä. Tietysti saadaan tässä ostaa noita tai juttuja, jos en mie ikinä ostanut, enkä meen. Oikein niinku. Jaha, tää näet alueet. Tossa on niinku toisia pelaajia tai mestaa. Esimerkiksi tässä Leoric Base. En mie ikinä tonne mennyt. Mut joo, tää oli vähän niinku tämmönen, kun on vähän aikaa tehnyt mitä videoja. Mä ajattelin, että no, tehdään nyt joku video, joku pien video tästä. Varmaan käy kohta katsoa sitä lätkäänsä. Kyllä minun kiinnostaa nuo, just nuo sun maajoukku, tai no Suomi niinku pelaa lätkää, niin kyllä minun kiinnostaa aika paljon. Näköjään koirakin tulossa taas sisälle, pitää lähteä kohta laskeessa. Ja tämmönen tämän beissi on tässä. Pitäis rakentaa niinku suihkuja. Näin ei oo kyllä puutakaan. Sitten tässä pitää melkein koko ajan jotain syyä. Ainakin nuo marjat on ihan jees. Sitten tuossa on jotain eläimen lihaa. Ja sitten mä tehnyt tänne tämmöstä pari tämmöstä gardenia, että tohon voi laittaa niinku esimerkiksi tälleen laittaa tän tähän näin, niin se tekee porkkanoita ja sit sä voit tietysti kipata, jos on noita kolikoita, mut niitä pitää oikein rahaa hommata ja eikö, mites se oli, 25 kolikkoa saa, kun tulee ihan ilmas, kun aloittaa tää peli, mut tää on vähän niinku joku peity, en mä tiedä onks tää peity win juttu, mut aha, tää näyttää tätä niin kauppakin, että no tossa on kyllä ilmanen boksi sen saa, mutta sitten täällä on niinku, että kaiken näköistä rahaa saa ostaa ja täällä on niinku suppression päkki ja special versus päkki ja survival päkki ja siinä on tietysti noita kaiken näköistä, mutta ei minun oikein oo silleen. Täällä on transporttia ja on mun nimittäin, on mun ome niinku tehnyt tota niin mulla on täällä boksissa niin perkeleko täällä on kaha saatana. Onneksi me onneksi en tota niin livestreamaa, kun tuntuu että lakaa joka paikassa. Pitää vähän katsoa, pitääks tätä editoida tai jotain, et lataasin sen, kun oli tossa, kävi kattoo passopasin. Passapasin uutta videoa kävin tossa kattoon. Hyvin tehty video täytyy sanoa. Suuret, eikö mitä sanoisin? Hieno video Passapasilta. Niin mietin tästä semmosen prätkänkin, mut siihen se vaati tota ne tossa. Siinä on prätkä. Se vaati vähän enemmän, pitäisi olla isompi talo ja sen saa niinku täältäkin, tuolla tuo prätkä, se vaatii lautoja. Lautoja saa tossa, kun tekee ton, oliko se workbenchi. Ja sit noita löytää tuolta, näitä poltseja löytyy tuolta kartalta, kun käy metässä ja missä käykin. Ja sit nää on näitä ironbaareja. Niitä saa kun sulattaa noita. Aaronpaareja saa tota täältä, jolloin se sulatusuuni täällä. Tässä näin ja esimerkiksi kun laittaa tuon, laittaa tohon, laittaa puuta tohon, niin se alkaa tekemään. No ei siinä kauan mene, mutta puuta vaan pitäisi olla hemmetikseen. Sitten noita hakkuja ja kirveitä pitää tehdä ja joo, ei tää mikään kauhean helppo peli ole.
Tää on vähän niinku, tulee vähän niinku rusti mieleen. Sitten tässä on tämmönen niin perkele. Pitää ottaa eteen. Mä juon nyt. Juo sitä kossua. Oli pojilla taas hyvät striimit. Oli se perjantai vai lauantai. Oli joo. Ainakin passopasilla ja oli ja Mikilläkin. Tai siis sillä Kati Oksanen kanavaa, että Miki striimailee siellä. Niin monta kertaa ollut katsomassa. Täällä on joku tämmönen heppu, mille niinku puhuu joka päivä, niin siinä niinku saa jotain tommosia. Me nyt niinku, mä ajattelin, että me jotain tässä nahtaa höpisee, että niinku. Sit tuo mikä tän uko päällä tuo noin, niin mä haisin niin pahalta, että mun täs niinku tehdä tuo. Mun täs tehdä tuo tosta tuossa souveri, elikkä suihku. Mut ei oo puuta niin paljon, että. Ja täällä saa näitä avattua silleen, kun levelit nousee, mutta näitä pitäisi opetella, että löyn tosta noin. Housut me äsken ottiin, me just katsoin, että ei oo niinku bokserit vaan jalas juoksentelen täällä näin. Mut tossa on niinku spearia, ja tää on ihan hyvä sinänsä, että tosta on tommoset basic backpackin, että niin, me piti näyttää, missä niitä tehdään niitä. Tässä voi niinku, täs voi tehdä noita noita vesiä. Niinku näitä justiin. Näitä. Bottle of water. Siihen tarvii tyhjän tommosen empty bottlen. Ja siinä saat niinku joka päivä saat niinku, joka päivä kun tuut aina peliin, niin täällä on tää inbox. Sinne tulee pari purkkiruokaa ja bottle, noit potlefatereet just. Ja tässä voit niinku tehdä sit ruokaa. Sä voit tappaa niinku eläimiä ja sit laita tohon puuta ja sit se tulee joku varmaan ehkä 10 minuuttia menee tai jotain. Tässä voi tehdä niitä porkkanoita. Tässä pienen maatilkulla ja täällä voi tehdä tässä on just mistä tehdään niitä metalleja. Tossa just näköjään tulos yksi iron baari. Mut joo. Joo, sellaista. Joo, en oo tossa oikein. En oo oikein kauheasti niinku tietokoneen jaksanut taas tehdä mitään. Et ollut YouTubessa ja kuunnellut musiikkia ja kattonut tietysti striimejä ja pitää niitäkin välillä katsoa, ettei tilaajat lähde juoksemaan. Että olisi jotain niinku aktiivisuutta sielläkin välillä. Mut joo, tämmönen. Ja tuo on hyvä tuo, mun mielestä tuo, millä me niinku nauhoitan. Tää recorderi, du recorder muistaakseni. Ihan jees. Ohjelma. Ja sit just se lataisin ton kyseli passopasilta tossa, että millä se niinku editoi, niin kulma niinku hän sanoi niinku kännykällä, että käyttää sitä videosoutakse, oli muistaakseni Google Playstä. Jollakin on niinku Androidi, me ollaan tää Huawei P8 Lite. Joo. Tämmöstä. Joo, ne ei me ollut tässä kauheasti kengät on vahingoittunut. Tämmöinen löysi tuolta, aika hieno juttu. Tactical Body Armor, tää aika hyvä. Löysi tuolta haaksirikkoutuneesta
haaksi rikkoutunut oli tuo. Joku lentokone oli syöksynyt tonne. Oli ihan sielläkin pari zombia, mutta ei se tälleen haittaa. En mä silleen väliä, että vaikka täällä onkin zombeja tässä pelissä, että kohan se on tälleen kuvattu, ettei tarvi nähdä silmästä silmään niitä zombeja. Tälleen tää on ihan hyvä. Tää on ihan hyvä varmaan. Joku tykkää zombimettämisessä, niin tässä kyllä saa mättää. Menee tonne mettään ja etsii niitä zombeja, sit siellä on kyllä nyt vähän pahempiakin zombeja, semmosia isoja pullukoita. Niin. Mut joo. Niin joo, täällä sitten tehdään noita. Täällä tehdään lautoja. Elikkä tohon laittaa niitä pölkkyjä ja sit siitä tulee lautoja. Siinä kestää jonkun aikaa kans, mutta ne voi sit skipata, jos on niitä kolikoita. Jollain niitä nyt pari paljon on, että ihan ilmaiseksi tätä silleen niinku pelailen, että mut kannattaa niinku kattoo, että tässä on niinku ruoka ja vesi juttu, niin kannattaa kattoo sitä. Mut joo, tää oli tässä, niin mie tästä lopettelen. Hyvää illan jatkoa kaikille ja muistakaa kattoo sitä Suomen peliä. Joo. Moro.